Joo, nyt se on sitten kesä tullut tännekin. Kesä alkaa ja täällä on nyt ainakin seuraavat 2 viikkoa yli 30. Pitäisi olla nytkin, täällä on niin kuumaa, että siinä taas saksalainen laatu puree täällä. Ei pure mulle, mutta ehkä jollekin. Mitenköhän toi pyyhkiä muuten? Mun mielestä se roikkuu vähän väärinpäin. Eikö se pitäisi tuota lasia pyyhkiä eikä noita ruosteita? No, jokainen omalla tavallaan. Tuli vähän vaan jo tosiaan pankkiin ja hankemaan vähän kääsyä ruohonleikkuriin. Mutta en mä tänään aja. Tänään on niin kuuma, täytyy ajaa aikaisemmin aamulla tai sitten myöhemmin illalla, kun tulee vähän viileempi, jos tulee. Noin, tulin kotiin ja katsotaas mitä tää näyttää, tää kuuluisa mittari täällä. 30, olisiko toi 3 ja 34 ehkä. Mitäs tämä näyttää, tämä mun digitaalimittari, missä se näkyy? Tää näyttää 31 ja 9, sisällä 20 ja 4. Mut mulla on ilmastointi ollut päällä. Tää näyttää jo semmoista 31, melkein 32. Ja nyt se on 31,9. Nää muuten on tossa noin. Ne on suunnilleen metrin päässä tästä toisesta mittarista, että ne on suunnilleen samassa paikassa. 31,9, 32, 24. Joo. 32 ja tää on ehkä 33, 30, mitä tää on. Sen verran, 34, niin se on se pieni heitto, mikä siinä on. Joo. Semmoinen on lämpötila. Katsotaan, huomenna voi olla lämpöisempi.